No, meillä oli uskonnon tunti menossa ja kello olisi vähän ennen 12, kun rehtori kuulutti, että niin kaikkien pitää pysyä luokissa eikä saa lähteä pois. Sitten siinä meni vähän aikaa, että kaikki alkoi katselemaan ikkunoista, siellä näkyi ambulansseja tuli tonne ja sitten taas meni vähän aikaa, niin sitten sinne alkoi tulla poliisia niiden aseittensa kanssa, niin kaikki vähän hätääntyi. Sitten oltiin vaan ihan hiljaa siinä luokassa ja istuttiin niin kuin paikoilla. Me sitten kuului, että ikkunat meni rikki ja jotkut alkoi kirkua siinä viereisessä luokassa, niin sitten me jouduttiin niin kuin hätäännyttiin tai silleen. Kuuluuko laukauksia sinne teidän luokkaan? No en mä ole ihan varma, kun kaikki alkoi sählää ja itki porukat, niin ei silleen kuulunut mitään. Kyllä siinä ehkä jotain ammutaan. Joo. Minkälaista paniikkia ei kuitenkaan syntynyt vai? No kyllä jotkut alkoi ihan itseä ja hätääntyi paljon. Sitten me mentiin sinne luokan perälle. Kaikki meni niinku istuun kautta makaa lattialle ja odotettiin, että tulisi niinku poliisit. Oliko tilanne oli varsin pelottava ilmeisesti? Oli se pelottava. Kun ei tiennyt yhtään, että missä se oli se. Eikä mitään sellaista infoa ollut. Muuta kuin jotkut kaverit lähetteli viestejä, kun oli lukenut jostain.